Terve, terve, termokset! Tässä videossa mä tulen listaamaan parhaat lautapelit. Koska mä huomasin, että mun melkein 4 vuotta sitten tehty listaus, joka muuten näytti tältä, ei pidä nykyisin enää yhtään paikkaansa. Joten tässä videossa me tullaan korjaamaan tilanne. Mutta sen sijaan, että mä vaan kerron ne, me tullaan käyttämään vähän hauskempaa metodia. Tässä listauksessa mä tuun hyödyntämään tällaista PubMeeple-ohjelmaa. Ja mä oon tänne kerännyt mun 45 lemppari lautapeliä. Nää on otettu suoraan mun Board Game Geek-käyttäjästä ja sit ylipäätään mä oon saattanut lisätä jotain omia sinne vielä. Ja nyt kun mä painan tätä ränkkiä, OK, tähän tulee aina jotkut 2 peliä vastakkain. Ja mun tehtävä on päättää, kumpi niistä on mun mielestäni parempi peli. Ja tää käy luonnollisesti läpi vaikka mitä matchappeja, ja lopulta tää ohjelma ite rakentaa mulle top-listan. Eli mä en ite tuu sanomaan, tää on mun lemppari, vaan tää lista tulee paljastamaan, miten mun lempparilautapelit tulee menemään. Ensimmäisenä Dune Imperium vastaan Power Grid. Ai että, mä rakastan Dune Imperiumia. Me pelattiin sitä tosi paljon yksi joulu ja mulla on jäänyt siitä asti hirveet hingut siihen, en omista sitä. Power Grid on mun kaveriporukan yksi all time lemppareita ja jos pitäis päättää kumpaa mieluummin pelas, niin Power Grid. Sushi Go Party en oo pitkään aikaan pelannut, Everdell taas on aina mukavaa pelattavaa. Siinä on niin paljon tuttavallisia mekaniikkoja jostain Seven Wonderseista ja perus tällaisista worker placement -peleistä, joten kyllä se Everdell on. Oi että Orleans, tää on jännä, mä oon pelannut vaan kerran tätä peliä, mutta mä tiedän jo nyt, että tästä nousi yksi mun lemppareita, jos mä pelasin enemmän sitä, se pitäisi hommata. Eli otan sen. Race for the Galaxy vai The Quest for Eldorado? Eldorado on tosi kiva sellainen, aika kasuaali peli, mutta kyllä mä silti sanon, että Race for the Galaxissa on jotain paljon viehättävämpää. Siinä on nähty myös niin paljon erilaisia matseja. Ark Nova vai Skyte? Nyt on kovat vastakkain. Skyte oli ennen yksi mun suosikkipelejä, mutta sen osakkeet on ohettavasti mennyt alaspäin. Ja Ark Nova taas on yksi mun uusia suosikkipelejä. Mä saan tää joululahjaksi viime jouluna ja paljon tullut pelattua. Hauska fakta, mä oon pelannut suurin piirtein 8 tai 9 matsia sitä. Ja mä en oo vielä kertaakaan hävinnyt Ark Novassa. Väittäisin, että on aika hyvä siinä. Valitsen sen. Sitten Clank vai Patchwork? Patchwork on mahdollisesti kaikkein paras 2-peli, mitä on ikinä tehty, mutta Clank on kyllä tosi hauska. Tää on sellainen, mun pikkuveli paljon tutustuttaa mua erilaisiin lautapeleihin, ja Clank oli sellainen rakkautta ensisilmäyksellä. Sitäkään on pelannut kuin kerran tai 2, mutta tykkäsin tosi paljon. Hadara vai Shakki? Hadara oli myös hauskaus, tuttavuus jälleen kerran mun pikkuvelini kautta, mutta Shakki on mulle niin tärkeä peli ja niin kiva, siis nettisakkia tulee pelattua aivan sikana. Kyllä mä Shakin otan silti. Paxpamir vai Wingspan? Paxpamir on myös yksi mun nykyisiä suosikkipelejä. Veikkaan, että tulee löytymään korkealta listalta. Mutta mä aika harvoin saan kavereita pelaamaan sitä, joka on sääli, koska tää on niin mielenkiintoinen, erilainen taktinen sotapeli. Siinä pystyy esimerkiksi vaihtaa lennosta puolia tai välillä olla samalla puolella ja käydä epäsuoraa sodankäyntiä vakojen kautta. Ja hirveen mielenkiintoinen, ai että. Ja Wingspan on yksi parhaimpia sellaisia niin kuin family-pelejä, mutta Paxpamiri kyllä sitä mieluummin pelaisin. Oi että, mä rakastan Arnakkia. Arnakka on yksi mun uusia lemppareita myöskin. Tämän mä hommasin itselleni joulun alla ja on tullut pelattua todella kovasti. Musta tuntuu, että kaikki ole Arnakin näyttää, niin kaikki on se, että se on kyllä hyvä peli. Suosittelen erittäin paljon, mutta Seven Wonders on yksi mun kaikkein oikein lempparipelejä. Ja vieläkin, kyllä mä Seven Wondersia aina mieluummin lähden pelaamaan. Ja Arnak kyllä voittaa For Sailin sitten. Ruutti. Mä rakastan asymmetrisiä lautapelejä. Siitä hyvä esimerkki luonnollisesti. Plorkki, mun itse tekemä lautapeli. Ja Ruutti oli yksi isoimpia motivaattoreita aikanaan Plarkin tekemiseen. Joten kyllähän se Ruutti valitaan. Avalon vai Brass Birmingham? Brassi on myös sellainen aika raskas peli, johon ei välttämättä aina saa innostettua kavereita pelaan sitä, mutta kyllä mä silti sanon, että Brassi on mun lemppari. Niinku näistä 2. Ei kuitenkaan lempparipeli välttämättä. Blood Rage. Tää oli, oliko tää jopa top 4:ssa. Taisi olla 4. mun lempparipeli. Tää on tippunut tosi kovasti, mutta kyllä se voittaa Six Nymphin, joka on myös sellainen vähän kevyempi pieni peli, mutta tosi hauska sellainen, mutta kyllä Blood Rage saa ehkä vähän enemmän lihaa. Lords of the Waterdeep vai Castle of Burgundy? Mun tyttökaverin kanssa me ollaan kenties eniten pelattu Lords of Waterdeepia 2. Se on sen ehkä lempparipeli.
Tykkään siitä myös tosi kovasti, mutta ehkä isompi viehätys kuitenkin mulla on Castles of Burgundyin tällä hetkellä. Terraforming Mars. Se tulee nyt ensimmäistä kertaa näin mä vastaan. Tää oli siis ennen pitkään mun lemppari lautapeli koskaan. Tää oli niinku Seven Wondersiakin yhden pykälän edessä. Mutta onko se enää nykyisin siellä? Se jää nähtäväksi, mutta kyllä se Clankin voitto. Power Grid vai Pax Vamir? Nyt ollaan vaikeiden asioiden äärellä, mutta kyllä intuitio saman tien kolauttaa, että Pax Vamir. Ruutti vai Prässi? Blood Rage vai Viticulture? Viticulture viinintekopeli oli myös tosi kiva, tykkään kovasti siitä, mutta täytyy sanoa, että kun sitä on pelannut nyt vähän enemmän, niin mulla on ehkä vähän innostus siihen lopahtanut. Mutta täysin saman mä voisin sanoa Blood Rageista. Todellakin innostus on paljon mennyt sen kohdalla alaspäin. Mutta silti Blood Rage mieluummin näistä. Seven Wonders, Kyllä se Seven Wonders silti Pax Vamiri vie, ja Pax Vamiri taas vie Arnakin. Mutta aika niukasti. Nyt on tuska! Power Grid vai Arnak? Molemmat ootte niin ihania. Kyllä se kokemus Power Gridissä on silti hauskempi. Ei, Tuneipyrin vai Rostronsa Arnak. Tietyllä lailla hyvin samantyyppisiä pelejä nää kaksi. Tune ehkä kuitenkin enemmän syvyyttä. Mutta mulla on ollut niin hauskaa Arnakin kanssa, että se menee ehkä jopa Dune Imperiumin edelle. Mutta näistä kahdesta sitten taas. Tää on hirveä video. Kuuntele jolla sydäntäsi. On se Dune Imperium kuitenkin mielenkiintoisempi. Ja Everdell on mielenkiintoisempi kuin Wingspan. Power Grid vie ruutin kyllä mun kirjoissa. Ja tällä hetkellä jopa Arnak. Ja jopa Dune Imperium. Ruutti. Mä ajattelin, että tää olisi ollut ehkä jopa niinku top 3 pelejä, mutta nyt kun nää on tässä vastakkain tälleen, niin käy ilmi, että ei ole. Mut kyllä Ruutti Everdelliin mieluummin. Oh shit. Ark Nova ja Terraforming Mars on kovat kilpailijat, koska niissä on paljon asioita, jotka muistuttaa toisiaan. Valtavasti kortteja, jokainen kortti on uniikki. Hexagon kartta ja samankaltaisia symboleita tai silleen, että korttien yläkulmassa on tägejä, joita hyödynnetään. Mutta Ark Novaan on tällä hetkellä ihan valtava uutuuden viehätys. Terraformin Marsin taas ei niinkään. On se sitten liukasti kuitenkin Terraformin Mars. Mutta Ark Nova vie shokin. Power Grid. Ja myös Arnakkis. Kaikki tulee tippumaan. Kyllä Dune Imperiumiakin. Ruutti vaskaitti. Myös ruutti! Herran tähän, miten alas Skaitti tulee tippumaan? Everdell vai Skaitti? Jopa Everdell. Orleans vai Skaitti? Kyllä nyt me mennään Skaittiin. Okei, ja lista on valmiina. Siinä aluksi 30-21. Ja täytyy sanoa, että mä oon jopa aika tyytyväinen siihen, että miltä tää näyttää. Jokainen peli tuntuu, että mä oon aika lailla omilla paikoillaan. Ehkä eniten yllättää se, että Castles of Burgundy ja Lords of Waterdeep on noinkin alhaalla. Vastaavasti tässä on 20-11. Ja yllättävintä on se, että Skaitti ei ole nykyään edes mun top 10 lempparipeli. Se on 11. Shakki on siellä 12. Ja mä veikkaan, että kun Shakki on mulle niin rakas, että se saattaa jopa jossain kohtaa syödä tuo Skaitin. Joo, tääkin näyttää mun mielestä oikein niinku tarkalta, hyvältä. 10 Everdell. Okei, Mä en ajatellut, että Everdell nousisi mun top 10. Se on peli, mistä mä en ihan hirveästi puhu, ainakaan hirveän ylistävin sanoin, joten se on hämmentävää, että se on 10. 9. Ruutti. Se kuulostaa aika oikealta paikalta sille. 8. Dune Imperium. Sekin kuulostaa aika oikealta paikalta, joka on sikäli outoa, koska mä oon pelannut tätä varmaan mun top 10 peleistä ehdottomasti vähiten. 7. Lost Ruins of Arnak. Se tekee mun mielestäni myöskin järkeä. Mulla on tosi kova alkuinnostus siihen peliin, mutta voisin kuvitella, että Arnak on niitä pelejä, jonka osakkeet tulee jossain kohtaa menemään roimasti alaspäin, koska mä tunnistan sitä elementtejä, mikä voi äkkiä saada sen tuntumaan aika puulta. 6. Power Grid, ikisuosikki, ei tule kuolemaan koskaan. Mä veikkaan, että se tulee olemaan aina mun top 10 lemppari lautapeleissä. 5. Brass Birmingham. Se on aivan käsittämättömän täydellinen peli. Se on niin complete,
peli kuin voi olla, mutta myös aika raskas, joten sen vuoksi sitä harvemmin pääsee pelaamaan. Ja se pätee myös numero neloseen, sillä numero 4 on Pax Pamir Second Edition. Yksi parhaimpia sotapelejä. Taitaa itse asiassa olla ykkönen kaikista sotapeleistä tällä listalla. Lähinnä sen takia, että sitä peliä täytyy lähestyä ja ajatella ihan eri tavalla kuin mitään muuta taistelupeliä. Et siinä ei ole sellaista, siinä ei pysty harrastamaan lineaaria ajattelutapaa. Se on siinä niinku, se on mielenkiintoinen. Kolmantena löytyy Ark Nova, ja se on noussut todella kovasti. Mä en oo oikeastaan edes yllättynyt, että se on top kolmosessa. Se saattaa nousta hyvin äkkiä jopa kakkoseksi tai ykköseksikin. Kakkosena on Seven Borders. Mä rakastan sitä, ja nimenomaan Cities ja Leaders lisäosan kanssa se peli on täydellisintä hauskuutta ikinä. Pidän siitä. Ja numero ykkösenä mulla ilmeisesti löytyy yhä Terraformin Mars, joka henkilökohtaisesti yllättää mua aika kovasti. Mä ajattelen, että Terraformin Mars ei välttämättä olisi enää niin selvästi siellä, mutta tässä kun pelejä laittoi vastakkain ja oikeastaan miettii, että okei, kumman parissa mulla on hauskempaa, kumpaa mieluummin just nyt mä haluaisin pelata, niin kyllä se Terraformin Mars aina sieltä ekana valittiin. Se on yhä ykkösenä, ja mä itse suosittelen pelaamaan sitä Preluden, ja sit voi myös harkita niitä lisäkarttoja. Mutta itse mä en tykkää siihen lisätä Venusta ja näitä kaikkia muita lisäosia. Mun mielestä Prelude ja se uusi kartta antaa kaikista parhaan kokemuksen Terraformissa. Vai semmonen lista! Kertokaahan te kommenteissa, mitkä on teidän lempparilautapelejä. Kiinnostaa kovasti tietää. Listakaa vaikka teidän top 3 lempparilautapeliä, niin katsotaan, minkälaisia teiltä sieltä löytyy. Ja minkälaisia ajatuksia teille herätti tää? Oliko tätä viihdyttävää kattoa? Ja kuten aina, me tullaan palaamaan ensi videossa. Nähdään. Moi!